Tervurasillan pylonin rakentaminen pääsee tässä hyvään vauhtiin. Tämän raudoitteen tarkoitus on, tämä on alemman peruslaatan raudoitehäkki ja tämän peruslaatan päälle tulee pienempi peruslaatta. Se on enää sitten mitoltaan 12 metriä kanttissa ja 3,5 metriä korkea ja näiden päältä lähtee rakentumaan varsinainen pyloni, mikä nousee tuonne 135 metrin korkeuteen merenpinnasta. Raudoitteen paino on noin 250 tonnia ja se asennetaan tuonne 9,5 metrin syvyyteen merenpinnan alapuolelle ja noin 12 tuntia kestää raudoitteen nosto alas. Nosturi seisoo tuollaisen nosturitelineen päällä ja se on, paalut on lyöty kallioon asti, jonka jälkeen siihen on HE-palkkiperusta ja sitten tuo pelkka kenttä päällä. Ne on tarkkaan laskettu ja käytetään maksimaalista vastapainoa eli 270 tonnia plus 130 tonnia ja tästä nostetaan ilmaa, käännetään reijän päälle ja asemoidaan siinä pinnan päällä ja sen jälkeen lasketaan veteen. Ja nosturissa tietysti on kaikki viimeisen päälle valvontalaitteet, jotka valvoo tukipaineita, nosto etäisyyksiä, kuormia, tuulikuormia, eli periaatteessa kaikki löytyy tuolta nosturin valvontalaitteesta. No tässä tapauksessa se on laskettu, että se maksimituuli saa olla noin 7 metriä, mutta meidän tähtäin on jossain 4-5 metrissä. Koska rakenne on tollanen, että siitä ei mene tuuli läpi, vaan tuuli lähtee sitä pyörittämään, niin vaikka me ei tarvi nostaa sitä kuin tuosta muutama metri ja kääntää se, niin silti se on niin iso massa, että sen kanssa pitää olla todella varovainen. Tätä nostoa on suunniteltu pitkälti toista vuotta ja mukana on ollut kymmeniä eri henkilöitä usealta eri asiantuntijataholta, geotekniikosta, geosuunnittelusta lähtien.